Rio Vespa tässä taas, morjesi. Tota, nyt ajatellaan, tai ajattelin käydä läpi mielenkiintoista juttua tässä. Nyt tässä ajassa todella vahvasti aukeaa ihmisten kykyjä entisistä elämistä. Eli nyt on, on se, tämä maapallon energiat on niin vahvat nyt, että niitä nyt kyky rupeaa alka, aukeamaan. Ja se aiheuttaa sitten myös henkilökohtaista kaosta ihmisillä, eli jotkut luulee, että ne on joutunut psykosiin, ja, äh, tai on vaikea käsitellä niitä asioita, ja ihmiset kaikki ei ymmärrä niitä juttuja välttämättä, mitä teissä aukeaa. Se voi näkyä myös fyysisinä oireella. Mä oon jutellut yhdellä, yhdellä äh, tärkeällä ihmisellä, en nyt tässä sano hänen nimeään, hän voisi itse kertoa näistä, jos haluaa, mutta. Hänelle on aktivoitumassa nyt entiset elämät todella vahvasti. Hänellä on yksi entinen elämä auennut. Hän on käynyt samoissa paikoissa ja muissa tietämättään, että se on ollut tätä entiselämänsä juttua. Ja sitten hän on selvinnyt tämä tietty henkilö, ketä hän on sitten ollut. Ja on huomannut, että hei, tuolla maa asunut tuossa ihan lähellä, missä se oli maan käynyt tuossa paikassa. Ja muuta tunsi siellä olevan kotona ja muuta niin kuin toisessa maassa. Ja muuta, eli, eli todella mielenkiintoisia juttuja, ja sitten hänellä myös niin kuin fyysisesti on aktivoitunut näitä, eli lääkäritkin oli ihmeissään, että mikä tämä homma, koska hän, niin kuin, hänen ihossaan tuli jotain, jotain juttuja, että siellä tuli niin kuin valkoisia kohtia, ja sitten myös niin mustelmiin tuli hetkeksi ja tälleen, ja tota... Semmoisia selittämättömiä oire, oire, oireiluja, eli siellä kehossa jotain fyysisesti selvästi aktivoituu. Ja sitten varjossa näkyy myös, varjossa on niin jotain värejä, eli jonkinlainen hohtamisilmiö jollain tavalla, joka kuulostaa jo todella hullulta, koska nämä on tämmöisiä uusia juttuja meille. Ää, ja tota, nyt on sitä aikaa, eli me eletään sitä, missä 144 000 tai 1 400 000, tai mitä se alukaa, se on vaan koodi, se on taajuus. Uh, se on tietynlainen taajuus, se ei ole oikeasti määrä, että kuinka monta, mutta kun meillä on ollut näitä henkisiä mestareita, ollut niin kuin Jeesus ja Buddha ja uh, tai Siddhartha Kauthamaa ja sitten tota eri suunnilla, Intia-suunnilla, eri, eri niinku, puolella maapalloa on ollut näitä henkisiä mestareita, jotka on ollut sitten semmoisia, millä ne kyvyt on aktivoitunut ja se tietoisuus on aktivoitunut ja ne on tullut auttaa sitten, niin tota, nyt on sama juttu, mutta moni, moni, moninkertaisesti, eli näitä yhtä vahvoja olentoja, kun ne kyvyt aktivoituu, niin tota, niitä on se 144 000 maapallolla. Tai miljoonan 140 000 jopa. Eli niitä on, niitä on todella paljon. Sehän tarkoittaa sitä silloin, että kun näitä energiapisteitä on niin paljon, se leilina niin kuin myös näistä ihmisistä kasvaa ja se valoverkosto kasvaa ja se energia, mitä tulee tänne koko enemmän ja enemmän, niin ne sitten on niitä semmoisia niin kuin antenneja, mitä kautta se energia tulee ja sitten ne levittää sitä ympärilleen myös, niin tämähän tarkoittaa sitä, että se, me oikeasti fyysisesti käydään sitä niin fyysisesti kuin henkisestikin sitä ä, niin sanottua ylösnousemisprosessia, mutta tässä ei ole nyt se, että me normaalisti käydään sitä inkarnaatio pitkään aikaa ja sitten me niin kuin, poistutaan ja sitten päästään paratiisiin, vaan nyt on se, että me niin kuin, luodaan nimenomaan tätä maapalloa aktivoidaan nyt siihen linjalle, että maapallo on siirtymässä korkeampaan tai ja me mennään siinä mukana sitten. Ja ollaan niin kuin, meidän pitää henkilökohtaisesti käydä nämä asiat läpi. Ja tämän takia sitten on näitä, kun ihmisillä tulee kaiken maailman oireiluja, henkisesti, psyykkisesti asioita, että oikeasti olen jutellut niin kuin tässä ihan muutama viikkoa sisällä, niin viimeksi kerroin, niin tuota, Ainakin viidelle ihmiselle, mitkä on niin kuin laitoksessa ja, tai ne on ollut, ollut laitoksessa ja päässyt pois ja muuta. Ja, Jotkut on käynyt vähän latamassa ja tullut takaisin ja muuta, mutta niin kuin naisilla varsinkin niin kuin nämä on ollut kaikki naisia. Ja on sitten ollut yksi mies myös, mikä on aikoinaan ollut siellä, mutta hän käy vieläkin omaa prosessia läpi, että hän on se monta vuotta ollut tässä menossa tai niin kuin muutamia vuosia. niin tota... Todella mielenkiintoista. Ja sitten Anita de oli video, että hänellä oli se laulujuttu, että hän on, hän on niin soprauna ääneltä, että hän pystyy niitä korkeita levelejä kaikkia vetämään niin mihin normaaliin ihmiset ei pysty. Tietysti jos harjoittelee kauan, niin niitä hän pystyy kehittämään niitä taitoja, mutta hän on ilmeisesti harjoitellut taitoja joka tapauksessa, niin hän pääsee niille Mutta nyt hänellä oli sitten avautunut sillä, että hei ketä tässä nyt laulaa, että nyt on niin helppoa laulaa tai muuta, niin hänessä oli se kyky aktivoitunut, eli entistä, entistä elämistä tai muuta. Eli näitä voimia, mitä entisessä elämässä on ollut, mitä sitten olettekaan entisessä elämässä tehneet, niin ne aktivoituu. Ja mahdollisesti myös rinnakkaistodellisuuksien elämät. Eli jos, teillä on, jos te olette jakanut teidän sielun kahteen tai kolmeen tai useampaankin, ja ne on mennyt sitten elää samaan aikaan niin kuin eri rinnakkaistodellisuuteen, esimerkiksi tämä maapallon elämä. Ja mulla itse asiassa on käsittääkseni, näin mä oon tulkinnut, että mulla on semmonen, se, mitä mä kutsun ju jukeboksaajaksi, niin se on siellä, elää samaan aikaan tätä elämää, tai, tai se on niinku, kun aikaa ei voida silloin mitata suoraan, tavallaan se on niinku, mennyt se jo elämä, mutta aikaa se käy sitä samaa aikaa, kun kaikki on samassa pisteessä kuitenkin, johtuu miten mä aikaa katsotaan, mutta, eli mä voin katsoa, mä oon niinku nähnyt sen elämän lopun jo, mutta silti kuitenkin tavallaan se käy sitä, ja välillä mä palaan sinne alkuun, keskellä, mutta mä näen sitä, eli se pystyy, tiedätte varmaan beatboxauksen, niin pystyy beatboxaamaan, eli tuottamaan musiikkia äänellään, mutta se on semmoisella tasolla, että se pystyy vetämään niin 12 traitaa vaikka päällekkäin, eli siinä voi olla rummut ja viulut ja pianot ja kaikkia. Ja hän pystyy myös filosofialla hän pystyy selittämään, miten se on mahdollista, eli, eli jos mietit, että meillä on kolme ääntä, meillä on piano, meillä on kitara ja sitten meillä on vaikka laulaja. Okei, no beatboxissahan voi olla sille plink niin nehän tulee eri, eri kohdassa. Niin sä voit sitten, tai sitten lauletaan silleen, ja sitten sä keskätät, että sä olet just siellä niinku rytmissä, että se puh, ääni tulee siinä välissä, ja sitten taas lauletaan sanaa ja tälleen. Niin sillähän voi tehdä, mutta tämä kertoo, jos saatat sen ääniraidaksi sitten, ja jos siinä on sitten päällekkäin, vaikka jossain biisissä on kitara, aa, piano ja rumma, että on soi eri aikaa, mutta sitten välinen on tietysti kohtaa samaa aikaa, niin se on silti yksi ääni. Sä vedät se ääniraidan, niin siinä on yksi, Eli sun pitää vaan tietää, miltä se kuulostaa, kun piano ja kitara soi samaan aikaan. Eli siinä on ping ja boom, vaikka niin sitten se on blum, blum. Eli näin. Eli sitten se pitää yhdistellä, että silloin kun ne soi samaan aikaan, se on blum, ja sitten kun erikseen, niin ja sitten blum. Tämä on niin kuin yksinkertaisesti selitetty näin. Mutta näin se menee. Ja, uh, varmaan Michael Enslowin tiedätte, mikä on poliisiopistossa se äänimies, hän tekee oikeasti näin, niin hän pystyy muun muassa sitten todella realistisesti, ketä ei pystyisi erottaa, että onko kitara vai onko hän itse, siis sähkökitaran ääntä nimenomaan. Myös ne kaikki kaijuut ja semmoiset, tiaksä, kun se pistetään se piuha siinä ja sitten se, se kierto, kielu tulee ja tämmöiset kaikki ilmiöt, mitä siinä keikalla on, niin, niin hän pystyy täydellisesti tekemään sitä niin siinä on vaan samanlainen, mutta mä pystyn vetämään niin kuin kaikki. Ja useamman vuoden, olikohan kahdeksan vuotta siinä mä opiskelin, että mä pystyn vetämään pianon niin kuin matalasta äänestä korkeaseen ääneen. Joka päivä uh, tunnin päivässä tyyliin mä opiskelin sitä. Mä olin pianon ääressä. Plum, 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 Kaikki mahdolliset koitin saada sitä ääntä niin kuin ja eri, eri, tavoilla sitten. Esimerkiksi mä mietin, että miltä, jos mä sanon X ja iin samaan aikaan, niin se kuulostaa niin kri, kri, kri. toi niin kuin ja X, niin kuin kri, ääntä, i, sit, niin sitten sit tulee, tulee vähän niin, kri, kri, kri. Sais niin kuin saisi jonkinlaista aihettia, mä en tiedä kuuluuko tämä nyt tähän mikkiin, koska toi suorattaa tietynlaista äänet, voi olla, että se ei kuulunut tuohon, jos ei, niin ei voi mitään. Anyways, joo, tota, ja niin mä uskon, että nyt nämä myös aktivoituisivat, nämä rinnakkaistodellisuuden jutut, ja Eli sieltä tulee informaatio tänne, mutta täältä menee informaatio myös sinne. Eli nyt kun jos jo, joku on tullut tähän aikaan silleen, että on lähettänyt siel, sielunsa niinku osasiksi eri paikkoihin, että sitten ne keräytyy yhteen paikkaan tai kaikki paikkoihin samaan aikaan. Mä en tiedä, miten se menee, mutta kun aika ei ole olemassa, niin tää on niinku, Tässä olisi todella pitkä video tehty, että miten se on mahdollista sitten. Niinku, mutta sielumaailmassa ei ole aikaa, ja sitten taas tässä fyysisessä paikassa on se aika, niin se onkin mielenkiintoista. Ja sitten mä oon nyt luenut, lukenut, tätä kirjaa, ja eilen yöllä oli semmoinen, tai kun heräsin unesta taas, niin tuli semmoinen tavallaan henkinen hyökkäys, miksi sitä halutaan kutsua. semmoinen pelko tulee vahvasti, että kaikki käytyisi niin kuin paha kuin suuntaan. Että tavallaan niin kuin, että se dualismi, että on niin kuin on täydellinen hyvä, eli rakkaus se, niin kuin se, mitä voidaan kutsua jumalaksi, good, god, eli good, eli kahdella olla se on good, eli hyvä. Ja sitten on paholainen, paha energia, matala energia, mikä on the evil, the evil, eli devil. Eli good and evil, eli nekin ovat arkkityyppejä, että meillä on hyvä ja paha. Oikeasti ei ole olemassa mitään täydellisen hyvää arkkityyppinen energiana tietysti on, ja ei ole mitään täydellisen pahaa myöskään. Et niin kuin esimerkiksi Hitler, Hitler jos sanotaan esimerkkinä, niin sehän, me nähdään se pahana, mutta ei hän ollut täydellisen paha. Et kyllä hän heitti välillä hyvää läpyskää, esimerkiksi hän oli jollekin ihmiselle empaattinen, hän auttoi jotain ihmisiä ja niin edespäin, Elikkä, mutta hän oli itsekäs, ja hän niin kuin antoi sen matalan tajuuden hallita itseään enemmän, niin se oli ehkä se juttu siinä, mutta hänkin oli tällainen arkkityyppi. Mutta nyt ollaan menossa mielenkiintoisia juttuja. Mä luin tätä kirjaa, niin tässä on aika osuvasti välillä tiettyjä asioita. Tämä on, niin opiskelu, kun mä luen tätä, sitten tämä on samaan aikaan pelottavaa. Musta tuntuu, että tämä vähän aktivoi sitä mun sitä niin kuin... tässä kerrotaan ehkä vähän todella pessimistisesti, pessimistisesti ihmisen niin kuin maailma. Se, että me ei nähdä niin kuin maailman kaunetta ja sitten... Me nähdään kaikki niin kuin tai siis kun tässä tavallaan kertoo siitä, että me luodaan kaikki tämä maailma. Eli tämä maailma on niinku heijastusta meistä itsestä, meidän omasta sisäisestä maailmasta. Mutta samaan aikaan, kun on olemassa kollektiivinen maailma joka tapauksessa, niin emme voida olet, ol, olettaa, että me ollaan vain jotain täydellisiä jumalia itse, me luodaan kaikki. Ja sit, miten... Sehän on aika narsistinen ajatelma mun mielestä, jos mä ajattelen, että mä luon kaiken, ja sitten muut on vaan niinku mun luomuksia, niin ei se, ei se niinku mun ajatteluun se olisi vähän pelottavaa, että mä olisin luonut kaiken sitten, niin kuin, ja sitten mulla olisi kaikki vastuu kaikesta, tiedätkö, että ja sitten jos mä, jos mä nyt tämmöisen ihmisen olen luonut tämän kaiken niin kuin, yhteydessä siihen kaikkeen, että mikä onkaan, niin miksi ne ei ole sit luonut sitä, että niin kuin, toi, toi, on vähän semmoinen ristiriitainen ajatus, että mä, mun mielestä se ei ole niin, vaan että me luodaan niin kuin, eri palaset luo sitä yhteyttä, eli ei se ole sillä, että yksi luo itsestään peili, vaan me peilit luo toisistaan peileistä peilejä, ja tota, ja me ollaan kollektiivinen olento. Tässä lukeekin, no mä luen tätä vähän. Ihminen on rakenteeltaan kollektiivinen olento, eikä hänellä ole muuta mahdollisuutta kuin liittoutuminen muiden kanssa. Liittosuhteiden valinta on kuitenkin kohtalokas teko, sillä seura tekee kaltaisekseen. Uh, niin edespäin. Tässä on vähän tässä juttuja kyllä, tota, kun tässä niin kuin... Joo... ja sitten tässä puhutaan siitä, että ihminen kuitenkin niin ku, se, siitä näkökulmasta, että, et yksilö loisi sen kaiken, se ympäristö ja mutta että taas niin semmoinen metafyysinen peli, mikä niin ku, me vaan heijastetaan itsestämme sitä ja kaikki on niin ku, meitä. Ja tietysti onkin, onkin siitä laimasta näkökulmasta, me ollaan kaikki yhtä, mutta se, että mä loisin niin ku, kaiken, niin se ei ole sille, vaan, niin ku, kaikki luo sitä yhteyttä, mutta se, että siitä näkökulmasta, niin sitten tässä koitan palata kuitenkin siihen omaan vastuuseen. Eli kun meillä on tehty siitä pelistä niin pelottavaa, niin sitten me ei uskalleta enää ottaa sitä omaa vastuuta siitä meidän omasta luomuisesta. Että hei, ehkä mä oonkin yksinen, ei yksin sen takia, että mä oon omilla valinnoilla, omilla teoilla ja omilla ajatuksilla niin kuin luonut tämän, se, missä mä oon nytten. Eli mun pitäisi kohdata niitä pelkoja, eikä aina ajatella, että jo ulkopuolinen on vastuussa. Että Ihmiset on niin tota, uh, ujoja tai jotain, että ne ei uskalla vaikka lähestyä mua tai jotain tällä kun mä itse olen jo eka uskalla lähestyä. Ja kyllä se niin kuin, kertoo jotain myös ihmisyydestä, että et, niin kuin, me ollaan sellaisessa maailmassa kyllä, missä on todella vähän tekijöitä tietyssä mielessä. Esimerkiksi niin kuin, tietysti on oikein okay, joo, jes mä pääsin tuudin niin mä menen tonne tekemään asioita. Mutta silleen, että kun lähdetäänkin sitten tutkailla sitä omaa ajatusmaailmaa miten, sit, miten ihmisenä kehitytään ja vaikka esimerkiksi omien, omien sosiaalisten taitojen kehittäminen, niin niitä tekijöitä onkin todella vähän sitten. Että niin kuin naiset esimerkiksi baareissa, niin ne, ne, se mitä ne tekee, niin ne meikkaa himassa, laittaa sen jonkun minihamen päälle ja sitten odot, odottaa, että heitä lähestyä, Eli me ollaan semmoista tietynlaisessa vankilassa, mentaalisessa vankilassa, minkä me itse ollaan luotu. Ja, ja tota, sitten kun me ymmärtää, se, että me ollaan itse luotu se, ja otetaan se vastuu, että kuulostaa että aluksi pelottavalta, että okei, että me ollaan luotu niinku, nämä kaikki pahuudet tänne ja niin edespäin, niin tota, mutta sitten ne voidaan muuttaa sitä. Ehkä se on aina ollutkin meidän vastuulla, mutta me ollaan vaan luotu sinne illuusio, että se ei olisi. Että niinku, aina on joku ulkopuolinen. Ja tota, me ollaan tietysti palapelipalasia toisillemme täällä myös, että, että niinku, jonkun asian pitää olla päivittu sen takia, että joku tulee hoitaa ja korjaa sen. Tavallaan se korjaaja ei olisi olemassa, jos se asia ei olisi päin vittua. Ja se asia ei myöskään olisi päin vittua, ellei sitä korjaaja olisi. Tiedätkö, että ne on niinku... Se, että jos vasaralla likotaan joku vaikka peili, niin tota, se vasara on tehty rikkomista varten, siinä voidaan tietysti myös rakentaa. Ja sitten on olemassa se rikkoja, ja on se peili, joka menee rikki. Niin tota, ne on niinku ne ei ole toisistaan riippumattomia, vaan ne on niinku yhteydessä. Ne on se sama tarina. Ää, niin tota, niitä tarvitaan. Ja jos sitä vasara ei olisi, niin ei olisi vasaralla pelirikkomista. Jos peli ei olisi, niin ei olisi no, tietysti come on, ihan perus, setti, Mutta se, että, että se, mitä me ollaan, niin me ollaan ympäristön tekosia, mutta oman valinnan, oman luomisen kautta. Eli ympäristö ei ole luonut meitä, vaan me ollaan annettu ympäristö luoda meidät niissä virikkeissä sen persoonan kautta, mikä me itse ollaan. Eli me ollaan itse luotu kuitenkin itsemme, me ollaan vaan niin kuin peilattu sen ympäristön kautta, että me ei omaa luomistyötä niin sanotusti. Niin tässä olisi hyvä nyt herätä, mä ehkä puhun tämmöisiä vähän ympäripyöreitä, mä en itsekään tajua näitä, kun mä niin en ymmärrä näitä täysin. Nämä on niin kuin, ruvennut avautumaan mulle tämän kirjan myötä ja, ja myös... Välillä vähän pelottavasti. Ja tota, asia on se, että mitä mä tässä nyt höpisen, niin sillä ei ole mitään väliä, mutta se mitä mä haluan teille nyt niin kuin kertoa järkevästi on se, että uskaltakaa kohdata itsenne. Ne kaikki ovat pelot, mitä on, on teissä, niin hyväksykää ne. Ja sitten ru ruvetkaa luomaan semmoista itsestäne kuin haluatte. Ja sen kautta sitten ympäristö muokkautuu siinä. Eli jos mä oon nähnyt ympäristössä paljon esimerkiksi sellaisia ihmisiä, mitkä, on, mitkä ei niin kuin lähesty, koska no tämäkin on tietynlainen arkkityyppinen teema, että mies on saalista ja nainen on sitten se niin kuin saalista. tavalla, jos niin kuin lähdetään vaikka parisuhde juttuihin tällaisiin, että ää, metsästämään. Niin kuin, et. esimerkiksi paareihin, niin mun oletuksen mukaan ainakin suuri osa, osa miehistä sekä naisista menee sinne, Sinkut menee niin kuin tutustumaan siellä, että ehkä sieltä sit löytäisi sen tulevan poikaystävän tai jonkun illan säädön tai jotain. Uh, niin Sitten siellä myös on niitä, jotka käy ehkä siellä muuten vaan. Se on joku pieni osa ehkä, ei välttämättä hae sinänsä mitään. Uh, sitten on näitä, mitkä on varattu esimerkiksi ja, ja on siellä vaan sitten seurana muuta. Eli se on tietysti erilaisia teemoja, mutta se, että siellä on, siellä on porukkaa, mitkä selvästi hakee niin kuin seuraa tai seksisuhteita tai muita. Ja tota, sitten kuitenkin realiteetti on se, että, että naisista 95 prosenttia ei tee sen asian eteen mitään muuta kuin sen tietysti ne pukeutuu ja tälleen näin. Ja en, mä en sano tässä, että se olisi mitenkään huono tai hu, hyvä asia, se on vain täysin neutraali asia. Mutta se, että kun sen tiedostaa, niin, niin tota sitten tavallaan miehenä, ja mä huomaan, että aika harva mieskään uskaltaa lähestyä ö, naisia sosiaalisessa mielessä. Esimerkiksi jos mä mietin mun kaveripiiriä, niin, niin tota... ei mulla oikeastaan tule kuin ehkä yksi mieleen semmonen, joka on semmoinen todella sosiaalinen ja osaa ottaa tilanteen haltuun ja niin kuin menee, menee juttelemaan ja ottaa tilanteen haltuun ja ottaa sitten niin kuin... näin. Ja no ehkä toinenkin, ja on näitä on olemassa, ja, mutta sitten, sit on, suurin osa on kuitenkin enimmäkseen passiivisia, mitä mä näkin. eli Joo, juttelee välillä naisten kanssa ja muuta, mutta ei ole niin kuin, että tietoisesti hyväksyisi sittensä ja näki sen roolin ja ottaisi sen johtajan aseman ja voittajan aseman. Niin semmoisia on aika vähän. Ää, aika moni niin kuin, pelkää sosiaalisuhte sosiaalisia suhteita niin naisista kuin miehistäkin. Enemmän tai vähemmän, siis pelkää itsensä kohtaamista. Ja mä nyt, vaikka mä sanon tämmöisiä käytännössä sanoja, joku aika moni tai muuta, niin fakit, en mä tiedä mitään niin kuin lukuja, että kuinka moni tai onko nyt puolet vai 9 prosenttia vai 10 prosenttia, onko mä ihan väärässä näissä, ei mua kiinnostaa, ehkä mä onkin väärässä. Mutta pointti on se, että tämmöisiä on ja mitä mä tulkitsen ja näen ympäristöä, niin tota, mun on, mä oon niin kuin tässä 40 vuotta hakanut päätä seinään ja odottanut, että okei, okay, jo joo, joo, niin kuin, kyllä mut löydetään jotenkin, tiedäksä. Mutta sitten mä oon ymmärtänyt sen, että mun pitäisi ehkä enemmän niinku nyt miehenä varsinkin niin hyväksyä kuitenkin se, että mä oon mies ja, ja tota, ottaa itsessään sen luojan ja tota, voittainen ja tekijän rooli. Ja sitä mä oon pikkuhiljaa ruvennut avaamaan, mutta se on ollut todella pelottavaa, pelottavaa koska kohdata sitä omaa, omaa pelkoaan siitä, siitä, tekijästä. Ja se on aina, aina aikaisemmin pistetty kaikkien tekosyytten taakse, että tota, ei mun tarvitse, tai et, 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 kaikenlaisia juttuja, mä muistan mitä siinä on, jokinlaisia erilaisia mentaalisia blokkeja siinä on ollut, eh, tai niin kuin, että joo, jos mä tanssin, ehkä joku lähestyy tai jotain, ei okay, osaa edes siis kuvitella sitä, siinä, se on niin kuin se energia, se on enemmän energiteettisesti ollut, siinä on ollut se lukko, se kuoleman pelko, ja sitten väkivallan äh, tämmöinen pelko on ollut siinä, liittyen se entiseen elämään, mistä mä kerroinkin, Eli kun entisessä elämässä, jos oli ilmasi mitään kiinnostusta naisiin silloin Egyptiaikana, aikana, kun oli Osirikset ja muut, ja siellä oltiin sitten uh, henkivart, Osiriksen henkivartijana, niin ei silloin hirveästi naisten kanssa tullut tekemisiin. Ja silloin, jos osoitti huomiotaan vaikka sanallisesti jollekin naiselle, niin silloin tuli ja silloin monesti, eko ei kertoa, kun tämä tapahtui, niin luuli, että kuolee joka oli vaan siitä, että olit niin kuin seksuaalisesti kiinnostunut toisesta sukupuolesta. Ja myös jos toinen sukupuoli oli sinusta kiinnostunut, niin sitten myös ruoskittiin, mutta ehkä vähän vähemmän. Eli siinä oli aina väkivallon ja kuoleman pelko läsnä, jos oli jonkinlaista kiinnostusta. Että piti asiat hoitaa salassa ja, ja tota, sit siitä on jäänyt, sit se jäi käsittelemättä siinä elämässä. Se tuli, niin sitä ei annettu anteeksi, se, se jäi kaivamaan sinne sielu ei saanut käytyä läpistä. Niin, niin, sieltä otin sitten palasen tähän elämään. Ennen kuin se aukesi tässä vähän aikaa sitten, että aivan se, miksi mä pelkään lähestyä naisia on niin kuin parin pöstössä muualla on se, että mä oikeasti pelkään, että mä kuolen. Se tunne on se. Ihan sama uskoksi tai mitä, niinku joo, tämä Vespa puhuu jostain entisestä elämästä, että se on ihan niin MT-juttuja. Ihan sama, ajatelkaa noin. Mutta se tunne on aito, meepä itse tuolla kadulla jollekin naiselle juttelee, niin tota, on sulla, pystytkö menemään juttelemaan? Jos pystyt ja teet sitä aktiivisesti, niin hieno homma. A no, mä en pysty, mulla on sellainen kuolemanpelko ja sitten tota, se, että jotain todella vakavaa pahaa tapahtuu. sitten mä kävin sen läpi, että mikä tunne on, mitäs, mikä on se todella vakava paha, no, se, että mä kuolen. Ja sitten mun piti muistuttaa itselle, että hei, en mä, en, en mä kuole sitä, jos mä juttelen naiselle, sit mä ja sitten mä huomasin, että kyllähän niitä katsekontakteja kaikki on ollut. Sen huomaa, tiedäkö, kun se on se kontakti päällä. Sen huomaa, se tuntee, se näkee. Ja niin tota, sitten se on todella hienoa niin kuin miettiä, että kyllähän niitä on ollut. Niitä on paljon tuommoisia tilanteita. Vain ollut se blokki sitten, että, ei, että ei, ei että, niin kuin me ihan eri eläimiä, tiedäkö, että, että, naiset on valaita ja... ja me ollaan lintuja miehet tai jotain, että ei, niin kuin, ei, ne, ei, ei pysty ymmärtämään toista millään tavalla tai mitään. Niin kuin. totta kai pystyy sitten on tehty, tehnyt vaan mielessään liian monimutkaisen pelottavan asian, mikä se ei oikeasti ole. Ja todella yksinkertaista mennä juttelemaan toisia ihmisiä, että hei, moro, mitä sun iltaa menee, näytät hyvän näköiseltä ja jutella sinne niitä näitä, ja sitten hei, haluatko tulla mulla tänä yöksi tai jotain. Tai saa sun Instagrami, tiedottajaksi ja voitais viestitellä, käydään sitten, kun oot selvinpäin, niin käydään tota, jossain kahvilla ja muuta, että tälleen ei se ole tuo monimutkaisempaa. Siitä on jotenkin tehnyt. Mutta se on, tota, mut se on hyvä, että näitä on aukea nyt ja, ja varmasti aukeaa nyt entistä voimia. Ja tota, se voima, mikä tuolla sitten no, elämässä minusta uh, vaimennettiin, niin se sielunpalainen on nyt tulossa takaisin. Sitä onkin mielenkiintoista katsoa, mikä se sitten oli se. No se on semmoinen, varmaan semmoinen herrasmiesmoodi ja semmoinen tota, Semmonen romanttinen herrasmiesmoodi ja huumori tietysti on aina se, mikä myös kuuluu hommaan. Mutta joo, mielenkiintoisia, mielenkiintoisia juttuja tässä nelikymppisenä. Mielenkiintoista rakasta mun partaa. Tästäkin muuten joku, joku, tuli kehumaan mun parasta ja muuta. Ja mun mielestä partaa on aika neutraali juttu, mutta kyllä mä, mä tykkään omasta parastani kyllä. Ja, ja tota, ei kiinnosta, jos joku ei tykkää. Niin... No, yksi, yksi oli tota jopa niin, tota, ei mennä siihen, ei mennä siihen. Hän ei netissä tykännyt minun parastaan. Ja se, että jos joku mies kommentoi mun ulkonäköä, niin ei mä vittu kiinnostaa, koska miksi mä ottaisin miehiltä ulkonäkövinkkejä tai jotain ja parta pois juttuja. Niin toi oli mulla silloin, kun mä olin joku 18-20-vuotias, niin silloin ei koota sitten. No, Vähänpä parikin YouTube-videoita, niin silloinkin joku sanoi, että ajaa partas pois. Mitä vittua, niin kun, come on. niin <laughs> Mutta yksi oli aika, aika niinku, mielenkiintoisella tasolla, tasolla siinä. Sillä oli joku fiksaatio mun parta. Uh, I don't give a fuck. Mä tykkään mun parasta, ja jos on joku ihminen, ketä ei tykkää, ja se ei se mun parantakin ei mätsää, vaikka jos puhutaan nyt vaikka naisesta, joku okei, niin, okay, toi partas pois, että ei me ei voi olla mitään, kun sulla on toi parta, niin mitäs, mitäs pitäisikö mun tykätä semmoisesta naisesta, joka on noin pinnallinen? No ei tietenkään. Uh, ja se on ihan normaali, ettei kaikkien kanssa mätsää. Ja tota, silti voi mätsätä aika monenkin kanssa ja aika hyvinkin. Tai sitten löytyä joku yksi, kenen kanssa mätsää ja mennä tota, naimisiin jotain, en mä tiedä. Mutta uh, mä nautin siitä, että mä oon vieläkin niin kuin elämässä joku kaksi vuotta jäljessä, niin Mä pystyn vieläkin elämään vasta parikymppisen elämää, vaikka jätinkin alkoholin pois, niin tota, silti voin, tota, ja olen tässä vähän rauhoittunut, en mä noissa parissakaan niin paljon käy, vaikka nyt selinpäin niissä käynkin, niin. mutta tämä on kyllä mielenkiintoista. Olikohan tässä kirjassa vielä jotain psykosisettiä? Tämä, niin tämä on, varmaan kirjoittu puoleksi psykosis. <coughs> tässä on niin pelottavia faktoja, että niin kuin, tota, siis siitä ihmisen mielenmaailmasta ja muusta, siitä, että vittu onkin vastuussa, onkin vastussa kaikesta niin kuin omasta maailmasta. Kaikesta korjusta, missä on, onkin siitä itsestä, itse vastuussa, niin se on oikeasti todella pelottava realisaatio, mutta se, se on just se kaas, mikä pitää aluksi käydä läpi, että pääsee sitten sinne parempaan. Koska sitten ymmärrät, että hei, jos mä oon voinut laittaa negatiivisuuden, niin totta kai mä voin luoda sitten se positiivisuudenkin. Eli pelättävää sinänsä ei ole. Herran huoneessa on todella monta asuinsijaa ja tilaa riittää vieläkin useammalle. Elävistä ja näistä olennoista rakentuneet yhteisöt muodostavat maailmankaikkeudessa ilmenevät kokonaisuudet. Valtaiset kollektiivit täyttävät ne kriteerit, mitä ihminen on luonut jumaluudesta, ja hän voi jopa kohdata nämä suuruudet, kun hän kurottautuu universumia hallitsevan elävän puoleen. Joo, tässä on välillä todella ristiriitaisia asioita, Ää, välillä todella jäärittelviä juttuja, ja välillä pitää lukea kaksi-kolme kertaa joku lause, ymmärtää yhtään mitään. Että, on no, niin kuin, todella, paska ja hyösetti samaan aikaan. Ja tota... Niin. Joo, en mä tiedä. Sit... Sitten... Täytyy varmaan skipata tos pari lukuja ja katsoa, että jos tää edistyy mihinkään. Tää henkilö, ketä... Ei kun joku, joku ketä tää kirjan on lukenut, niin puhuu siitä, että tosiaan että se oli se eka... Luku tai joku oli aika pitkä ja sitten siinä oli aika paljon, niin se sitten skippasi jonnekin eteenpäin, niin sitten alkoi edistyä mutta tässä onkin tämmöistä, joo, tää niinku tuntuu, että tämä puhuu niinku suoraan, suoraan sieluun, sielu, mutta ei välttämättä kaikista positiivisella tavalla, mutta tässä on vähän semmoista jotain raavoimaa myös, musta tuntuu, että, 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 että... joo, tämä video oli tässä, tilatkaa teetä, jos tee maistuu, ja tota, siellä on se täydellinen teesetti nyt myös, Tota, mä nyt laitan tähän sitten kuva vielä siitä, eli tämmönen setti, eli siihen kuuluu tommonen taikateepilli, eli lusikkavilla sä voit sekoittaa teetä, mutta sä voit myös imeä sitä teetä sen kautta. sitten tulee toi teepallo siihen, on myös vaihtoehtoinen setti, jos sulla on jo tommonen tai muu, niin se voit ilman sitäkin ottaa sen setin. Teetä tulee tietysti mukaan, saat valita oman, oman ja siihen, siellä on muutamia, mitä sitten on vaan SKL-kaupassa, ei muualla. Eli eksklusiivista, mahtavaa kontenttia, vaikka itse näin sanonkin. Ja sitten muutama avaruustarra siihen kylkeen ja, ja tämmöinen käsikoru sitten. Niitä on, mm, oli kai erilaista, niin saat niistä sitten valita. Se on hyvä tämmöinen joulusetti vaikka jollekin sitten teen ystävälle, itselle ystävälle, vanhemmille, lapsille, kenelle tahansa. Niin jouluksi on tosta hyvä sitten tilata. Ja tietysti pelkkää teetäkin löytyy, jos, jos noi tarvikkeet ei kiinnosta, niin tota, siellä on sitten semmoista teetä kaikenlaista, monenlaista, ja tota, varmaan lisää sinne ton rento yö teeset jossain vaiheessa uudestaan, kun se nyt on sieltä poistettu, kun kamomilla oli vähissä, mutta nyt on lisää kamomilla, niin laitan sen sitten sinne, siinä, siinä on sitten laventele ja muuta. Ja sitten vahingossa poistin sen, sen uh, mikä se nyt oli, source Drop sieltä, kun mun piti kopioida se ja sitten muuttaa se sitten tuohon T-settiin, niin mä vahinkossa muutin sen t sen tilalle. Niin tota, jos haluatte sitä source niin sen pystyy valikoimaan kyllä tuon T-setin kautta, että jos otatte T-setin ja siihen sen source niin siltä tavalla se onnistuu, mutta jos haluatte pelkän source se ei vielä onnistu, mä lisään sen myöhemmin sitten sinne erikseen vielä. Silloin on tämmöisiä syöpää ehkäiseviä ja syöpää poistavia vaikutuksia. Suomessa muun mm. muassa yksi henkilö oli vetänyt sitä muutama viikon sitten, ja oli, oli sitten päässyt syövä, syövästä, eroon. Ja tämmöisiä muitakin, siitä on ihan tieteellisiä tutkimuksiakin tehty. Eli, eli tota, terveysvaikutuksellinen tämmöinen juttu. Tietysti mikään FDA ja Evira ei ole näitä tietoja varmistanut, joten, joten, en myy tätä sitten mihinkään syöpää parantavaan tarkoitukseen, koska he ovat omineet tämän parantamissanan, mutta tiedätte, mikä homman nimi, jos kiinnostaa. Ja tota, ei tarvitse syöpä olla, kyllä sitä muutenkin voi vetää. Ja tota, se on semmoista aika vihreän makusta, mutta aika lähellä vihreitä tietysti se makuu. Ehkä vähän, se on, on kiva vivahäde. Tykkää sitä mausta, kyllä se on todella, todella hyvä, vähän unajajoukko. Niin mutta tässä oli Vespa -löpynä. löpinä, nähdään tulevien videolla. Se